Okei, eli tässä videossa mä opetan teille joitain lean-komboja, joita mä oon itse harjoitellut tai sitten oon itse keksinyt. Joten tää on siis Tekken 7. Ja Lee on sellainen hahmo, jolla on tosi nopeita liikkeitä, mutta ne ei vaan tee niin paljon vahinkoa. Okei, no niin, eli tässä on tällainen aika helppo kombo. Tää oli ehkä ensimmäisen. Tää oli kai ensimmäinen kombo, minkä mä harjoittelin. Eli se on 4, kolmio, kolmio ja X. Ja sitten pitää painaa L1 ja X. Okei, tää on ehkä vaikein kombo. Ja tän mä myös keksin itse, mutta tää on myös tosi tehokas. Eli eka sun pitää niin vetää niin kuin alas ja samaan aikaan eteen X:ää. Sen tolleen. Ja sitten kun sen jälkeen sun pitää painaa samalla kun sä nouset kolmiota ja X:ää. Että sit tulee tää. Sitten sun pitää odottaa vähän aikaa silleen hyvää aikaa. Sitten painaa ympyrää ja X:ää 2 kertaa. Ja sit sun pitää mennä niin kun taas tehdä toi alalyönti. Ei kun potku, tää. Eli siis mennään eteenpäin ja alaspäin ja painaa X:ää. Sitten, tää on myös tosi helppo, mutta tää ei oo niin voimakas. Eli se on niin kun eteen ja alas ja neljötä. Ja sit 2 kertaa 3. Tää ei oo kauhean helppo, mutta ei oo vaikeakaan. Ja tossa sun pitää niinkun tehdä nopea sellainen harppaus eteenpäin ja sitten rämpitä X:ää. Sit kun sä oot tehnyt monta potkua, paina ympyrää. Sitten tee sellainen syöksy eteenpäin, eli 2 kertaa niinku tapauta eteenpäin. Ja sitten kolmiota ja neljötä. Tää on aika helppo, tää myös yleensä toimii, kun tää on aika vaikea niin kuin ennakoida. Eli se toimii silleen, että sun pitää niin kuin mennä ylös ja eteenpäin, painaa X ja sitten ympyrää. Eteen ja alas X ja sitten kolmio ja X. Sitten on tällainenkin ihan hyvä. Eli tota kannattaa vaan varoa, koska se niin kuin lyö tosi ylös, eli jollain tosi lyhyillä hahmoilla se ei välttämättä kauhean hyvin toimi. Eli se on vaan tosi helppo, ova paikoillaan ja ympyrä X. Tää on aika vaikea, mutta tää on myös aika tehokas. Eli siinä pitää mennä alas, sitten alas ja taakse ja sitten painaa nopeasti ympyrää. Sitten kun se laskeutuu, sun pitää mennä eteen ja ylös samaan aikaan ja painaa ympyrää. Sitten sun pitää mennä eteenpäin ja painaa ympyrää ja neljötä samaan aikaan, kun sä oot menossa eteenpäin. Tää on aika sellainen perusvaikea, tää on ihan päteväkin. Eli siinä pitää mennä eteen ja ylös ja painaa ympyrää. Sitten mennä taaksepäin ja painaa niin kolmiota ympyrää ja X:ää samaan aikaan, kun sä menet taaksepäin. Okei, tää on tosi helppo ja aika voimakas. Eli sun pitää koko ajan painaa L1, sit sun pitää painaa vaan neljötä, kolmiota ja X:ää. Niin toi on tollanen yksi helpoimpia komboja ja toi on myös aika hyvä. Okei, tossa oli nyt kaikki noin mun kombot, mitä mä ainakin tiesin. Ja toivottavasti tää video auttoi sua, jos sun katsoit ja moikka!